niin pysymme junan edellä. Ja muista varoa esteitä. Se oli tosi lähellä. En uskonut, että pääsisimme ulos tunnelista. Loistavaa, Harri! Tylypahka näkyy jo! Yritän laskeutua linnan pihalle! Autossa on jotain vikaa, Ron! En pysty enää ohjaamaan sitä! Varo puuta! Apua! En pääse ulos! Harri, mene lähelle puuta ja heitä loitsu sen suuhun!
ajatus. Kuvoitus. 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 Kun Harry ja Ron viimein pääsivät pakoon tällipajulta, oli lajitteluseremonia jo alkanut. He kurkistelivat suureen saliin ja näkivät, kuinka ikäkulu lajitteluhattu sijoitti uudet oppilaat johonkin tylypahkan neljästä tuvasta, kuten niin monena vuotena aikaisemminkin. Harry muisti hyvin, kuinka hän oli tasan vuosi sitten laittanut hatun päähänsä ja muutaman kamalan sekunnin ajan pelännyt, että joutuisi luihuiseen Draco Malfoyn seuraksi. Vai että ei lujuiseen? No, jos olet varma, ole sitten rohkelikko! Pelko oli toki turha, sillä Harry pääsi Ronin ja Hermionen kanssa rohkelikkoon. Heidän seuratessaan lajittelua Harry huomasi, että yksi opettaja puuttui joukosta. Hetkinen, missä Skolkaros on? Silloin Harry kuuli takaansa äänen, jota hän niin pelkäsi. Se oli professori Kalkkaros, opettaja, jota Harry inhosi kaikkein eniten. Suvainnette selittää, miksi te kaksi ette saapuneet koulujunan kyydissä. Alkoipa lukuvuosi hyvin, mietti Harry heidän seuratessaan Kalkkarosta tämän työhuoneeseen. Siellä he saivat kuulla kunniansa autolla tehdystä lentomatkasta. Te menette nyt heti tupanne oleskeluhuoneeseen ja minä mietin, miten teitä tästä rangaistaan. Juttu. Fred ja George ovat lentäneet autolla varmaan 5 tai 6 kertaa ja heille ei ole koskaan sattunut onnettomuuksia. Olin varma, että meidät erotetaan koulusta. Tule Ron, mennäänkö rohkelikon oleskeluhuoneeseen? Muistatko, missä se on? Totta kai! Seuraa minua! Harry Potter ei saa jäädä tylypahkaan! Vau, Harry Potter! Sinä
tulossa. Saanko ottaa sinusta valokuvan? Kaikki ovat kertoneet, kuinka jäit henkiin, kun tiedät kai, kuka yritti tappaa sinut. Ja sinulla tosiaan on salamamuotoinen arpi otsassa. Täällä on tosi hienoa, vai mitä? Autolla päin tällipajua! Tästä puhutaan vielä vuosien kuluttua! Loistavaa! Mikä sisääntulo? Parasta mennä oleskeluhuoneeseen ennen kuin kalkkaros äkkää meidät! Siinä on Lockhartin työhuone! Ihme, että hänen iso päänsä mahtuu ovesta sisään! Sana. Sion kärsä! Menköhän hirmustus! Se ei valitettavasti ollut oikea tunnussana. Voi ei, emme tiedä lihavan leidin tunnussanaa ja ilman sitä emme pääse sisään. Ron, odota tässä siltä varalta, että joku toinen rohkelikko tulee paikalle. Minä menen etsimään Hermionea. Hän tietää varmasti tunnussanan. Ron, odota tässä... Hei siellä, nuori Harry Potter! Eikö olekin kaunis päivä? Näytä tyytyväiseltä, Nick. Niin olenkin, Harry. Lähetin tänään kirjeen Sir Patrick Delaney Podmorelle. Hain siinä lupaa liittyä päättömään jahtiin. Kuten kerroin ystävällesi Hermione Grangerille, päättömään jahtiin osallistuminen on ollut unelmani jo jonkin aikaa. Onko Hermione täällä? Totta kai! Muista olla varovainen. Jotkut kirjat käyttäytyvät vähän huonosti. Käytä kumoitusloitsua, jos haluat pistää ne ojennukseen. Kumoitus! Kumoitus! Kumoitus!
Kuvoitus. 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 Harri, en voi uskoa, että olitte Ronin kanssa niin vastuuntunnottomia. Olisitte voineet vaikka kuolla, tai mikä pahempaa, teidät olisi voitu erottaa koulusta. Lihavan leidin tunnussana on helttalintu, minkä tekin tietäisitte, jos olisitte tulleet ajoissa kouluun. Harri, muista katsoa todistustasi. Sana. Helttalintu. Ehdittiin! Tänä vuonna jaetaan näköjään tupapokaaleja yrttitiedossa ja pimeyden voimilta suojautumisessa. Olisi hienoa, jos rohkelikko voittaisi ne! Tulkaa nyt, yrttitieto alkaa kohta. Ette varmaan halua myöhästyä sieltäkin. Unohdinkin jo, kuinka minulla oli Hermionea ikävä. Mennään, Harri! Wow! Rohkelikon oleskeluhuone! Otan täältä kuvia, että isäkin näkee, millaista täällä on! Katso minun valokuva-albumiani, Harri. Se on pöydällä. Minun kuvani eivät ole mitään tavallisia kuvia. Niissä on taikaa. Oletko jo kuullut salaisista perustajien kaksintaisteluista? Takanamme on patsas, jonka avulla löydät sisäänpääsyn salaisiin perustajien kaksintaisteluihin. Kun kukistat perustajia kaksintaistelussa, voitat tylypahkan perustajien kuuluisia noita ja velhoja kortteja. Kun kerät ne kaikki, voit päästä erityiseen perustajien torniin. Kukaan meidän tuntemamme ei ole voittanut kaikkia perustajia kaksintaistelussa ja päässyt perustajien torniin. Meitä tosiaan kiinnostaisi tietää, mitä siellä on. Tässä tarvitaan sinua, Harri. Me uskomme, että sinulla on mahdollisuus voittaa kaikki vastustajat ja saada kaikki perustajien velhokortit. Pääset kuhunkin kaksintaisteluun, kun olet kerännyt tietyn määrän kuuluisia noiteja ja velhoja kortteja. Kuuluisia noiteja ja velhoja kortteja löytyy ympäri tylypahkaa, mutta ne on piilotettu hyvin. Me voidaan myydä sinulle 5 kappaletta niitä, Harri. Se on hyvä kauppa. Kun annat meille 50 Bertiebottin joka maun raetta, niin saat meiltä 1 kuuluisia noiteja ja velhoja kortin. Loistavaa! Sinulla on 50 joka maun raetta. Tässä sinulle kuuluisia noiteja ja velhoja kortti. Ignatia Wildsmith. Ignatia Wildsmith. Noita, joka kehitti hormipulverin. Loistavaa! Sinulla on 50 joka maun raetta. Tässä sinulle kuuluisia noiteja ja velhoja kortti. Greta Catchlove.
Ignatia Wildsmith. Noita, joka kehitti Felix Summer. Greta Catchlove. Loihdi oma juustosi, kirjan kirjoittaja. Tule nyt! Yrttitiedon tunti pidetään ulkona kasvihuoneessa! Pitää mennä ulos, jos haluamme kasvihuoneille! Jos menemme ulos, pysytään loitolla siitä tällipajusta. Ei tarvitse muistuttaa! Tieto on tuolla päin! Seuraavaksi on yrttitietoa! Tule jo! Me onnistuttiin! Tästä pääsee yrttitiedon tunnille! Nähdään siellä, Harri! Mene yrttitiedon tunnille! Ennen kuin aika loppuu, kello lähtee käyntiin, kun kävelet leijuvien tiimalasien ohi. Jos ehdit tunnille nopeammin kuin kukaan muu, professori Verso voi antaa erikoispalkinnon. Huh?
teit uuden ennätyksen. Tästä saat palkinnoksi yrttitiedon kilpajuoksupokaalin. Onneksi olkoon. Minä olen professori Versa. Tervetuloa yrttitiedon tunnille. Muistakaa varoa myrkkylonkeroisia. Niiden hampaat ovat juuri puhkeamassa. Tältä tunnilta voit saada arvosanaksi A:n, B:n tai C:n. Hyvät suoritukset palkitaan, joten tee parhaasi. Seuraa sauvani liikkeitä ja paina niitä merkkejä, joihin se osoittaa. Kun selvität jokaisen sarjan 3 kertaan, opit syty jo 2 loitsun. Valmiina! Täydellistä! Täydellistä! Ok! Täydellistä! Vaikuttavaa! Kokeilehan nyt tätä! Täydellistä! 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 Ok! Bravo! Keskity nyt! Tämä vaikenee kaiken aikaa! Ok! Ok! Täydellistä! Ok! Täydellistä! Pääsit läpi tunnilta. Seuraa nyt minua kasvihuone 3. Tervetuloa kasvihuone 3. Tämä tässä on alruuna. Sen huuto on hyvin vaarallinen, minkä vuoksi sinulla onkin korvalaput korvillasi. Sinun on kerättävä ainakin 3 alruunaa tästä kasvihuoneesta. Tietysti mitä enemmän alruunoita kerät, sitä enemmän tupapisteitä se tietää rohkelikolle. Odota. Mitä? Puhu, Hermione! Katso, nuo jättiläisetanat käyvät tuon alruunan kimppuun. Pidä etanat loitolla alruunasta, syty jo 2 loitsullasi. Kun etanat ovat poissa tieltä, kisko alruunat irti Seepirdium lentiusalla. Onnea, Harry! Jo.
Sipirdium lentiusa. Sipirdium lentiusa. Sipirdium lentiusa. Oikein hyvä, herra Potter. Onnistuit pelastamaan alruunat. Täällä on vielä jäljellä. Oikein hyvä, herra Potter. Täällä on vielä jäljellä alruunat. 25 tupapistettä rohkelikolle.
Harri, nyt on aika harjoittaa etsijän taitojasi. Tavataan huispauksen harjoittelukentällä. Sinne pääset Tylypahkan pääsisäänkäynnin vieressä olevalta sillalta. Hedwig näyttää sinulle tietä. Oliver Wood. Thank you.